Mä ajattelin tehdä yhden videon lestadiolaisuudesta ja mahdollisesti tätä voi soveltaa ehkä johonkin muunkin hengellisyyksiin tai suljettuihin yhteisöihin. Mä en osaa oikein sanoa, koska mä en ole kuulunut muihin niin kuin hengellisyyksiin tai yhteisöihin suoranaisesti, ainakaan niin hallitseviin. Mutta sellaisen videon, että mikäli joku miettii sitä tällä hetkellä, että lähdeekö mä tästä vai enkö mä lähde, ja mitä mä teen tämän jutunkaan, ja jos käy jotenkin samantyyppisiä kysymyksiä, mitä mä kävin, kun mä olin lähdössä siitä, niin mä haluan avata sitä mun prosessia sen takia, että jos siitä olisi sulle jotain apua. Sellainen juttu, mitä mä mietin ihan hirveästi, ja mä kuulen, tosi moni miettii, se entä jos -kysymys. Mitä jos tää juttu on sittenkin totta? Tää on jo silleen aikaisemmin uskonnon filosofiassa niin kuin hahmoteltu sellainen kysymys siitä näkökulmasta, että uskoako Jumalaan vai eikö uskoa, sillä ajatuksella, että Jumalaan uskominen ikään kuin pelastaisi ihmisen, mikäli se nyt oli totta. Niin siinä tavallaan niin kuin silleen, toki se on loogisesti pääteltynä ihan oikein, että jos sä annat yhdenkään prosentin mahdollisuuden sille, että se juttu on totta ja pitää paikkansa, niin sun on vähän niin kuin parempi silloin olla siinä, koska se pelko ja se tavallaan rangaistus, mitä sitten, jos se olikin totta, on niin kuin ikuinen ja se on lopullinen ja sä et pääse sieltäkin niin kuin pois ja niin kuin näin. Niin totta kai se on loogista, että silloin ihminen pysyy siinä. Mutta toi ei mitenkään pois sulle sitä, etteikö ihminen olisi jo aikoja sitten, vuosia sitten tajunnut, että se juttu on luultavasti kusetusta. Mulla ei ikinä ollut tavallaan silleen, että mä en tajuaisi, että se on tosi epärationaalista. Mulla ei ikinä ollut toi. Ja mä voin miettiä sitä joskus kolmosluokalla, että mä rupesin tajumaan, että tässä on tosi paljon tämmöisiä epäjohdonmukaisuuksia. Ja sitten mä olin ihan paniikissa, koska mut oli aivan pystytty siihen uskontoon silleen, niin kuin ihan 100% siihen sisälle. Niin mä olin vaan niin kuin tosi ahdistunut ja niin kuin niissä kaikissa ristiriidoissa. Ja mä yritin sieltä uskonnon sisältä löytää niitä ratkaisuja siihen sen itsensä aiheuttamaan ristiriitään. Ja jotenkin niinku pysyin siinä silleen niinku kaikella sillä niinku ahdistuksella kiinni. Ja sit niinku joskus mä muistan tän, että mä olin niinku ysillä ja mä istuin hammaslääkärissä. Ja mä niinku vaan niinku mulle tuli tosi selkeä semmonen, että mä niinku tajusin, että tää homma, että mulla ei oo niinku mitään pelättävää mun elämässä. Et mä mietin, että jos tää uskonto on totta, ja mä ajattelin sen niin päin, että jos mä kuulun tähän uskontoon, niin silloin mä ajattelen pääseväni taivaaseen. Mut jos mä en kuulu siihen ja en usko siihen, niin silloin sille ei ole enää mitään väliä, vaikka joku muu ajattelisi, että mä en pääse taivaaseen. Et se uskonnon oppi toimii vaan ikään kuin sen sisällä oleville, mut siitä ei ole mitään haittaa niinku tavallaan muille. Ja silloin mä, koska mä olin aina pelännyt sitä, että jos mä joudun sit uskonnosta pois, niin sit siitä seuraa, että mä joudun helvettiin. Niin sit mä tajusin siellä hammaslääkärissä, itse asiassa, jos mä lähden sit pois, niin mä en enää usko siihen helvettiin. Mä yritin siinä kaikessa ahdistuksessa, pelossa löytää sieltä uskonnon opin sisältä sen turvan. Tää on sama juttu, mitä niinku vaikka narsistisissa ihmissuhteissa, tai ihmissuhteissa, jossa toisella on tosi vahvasti narsistisia piirteitä, että se narsistinen osapuoli saa sut niin kauhun valtaan, että sä lopulta haet sen turvan siitä narsistisesta henkilöstä itsestään. Uskonnos on niinku sama kaava, että mitä enemmän sä pelkäät, sen enemmän sä tukeudut siihen, mistä se pelko tulee. Ja esimerkiksi toi helvettioppi, että se menee silleen, että okei, se helvetti on niin ja niin hirveä, meille piirrettiin se pyhäkoulussa, mulla on vieläkin niin kuin verkkokalvolla se todella selkeästi, plus kaikki ne aikaisemmat diat, miten ne muut niin kuin viimeisen tuomion niin kuin tapahtunut piirrettiin, ne oli ihan hirveitä, mä olen niin miljoona painajaista lapsena. Ne vedetään niin syvään, juurrutetaan sun niin kuin sen tunnetraumamaailmaan, että niin kuin, apua hyi, toi meni niin syvälle, että mä unohdin, mitä mä olin sanomassa. Muistan vieläkin ne painajaiset, mitä mä lapsen nähnyt. Mulla karkas. Meni liian syviin vesiin. Se pelko tehdään sulle niin vahvaksi, että jos sä uskot yhdenkään prosentin verran siihen, niin silloin sä valitset sen argumentin, että on parempi uskoa ees varalta, kun lähtee siitä pois. Mut jos miettii pelkoa silleen tälleen yleisesti laajemmin, niin elämässä yleensä, niin pelkohan on tosi niinku heikko toiminnan motiivi, jos ajattelee vaikka tulosten näkökulmasta. Et se, että sä teet ratkaisuja pelosta,
niin sä et silloin tee niitä ratkaisuja, missä on kaikista vahvin se hyötyfunktio onnistuessaan. Ja se silloin myös niin kuin luovut sun elämän niin kuin esimerkiksi laadusta tai mikä sun tavoite ikinä on tai jostain muista tai niin kuin, saavutuksista, mitä sä haluaisit tämän elämän aikana kokea. Se pelko estää. Ja se tekee myös sellaisen niin kuin turvan, tietynlaisen narsistisen turvan, että se, joka pelottelee, niin sieltä löytyy se turva. Tähän samaan juttuun liittyy myös sellaisia, niin kuin, mä en tiedä voiko sanoa ihania, kokemuksia, mitkä on kokemuksina tosi ihania. No, jotkut sanoo, jotka on ollut vaikka niin kuin narsistisissa suhteissa, niin kuin lähisuhteissa, siihen samaan suhteeseen liittyy tosi paljon sellaisia niin kuin tosi, tosi positiivisia tunteita. Ja esimerkiksi niin kuin, kun ollaan haastateltu esimerkiksi niin kuin lapsena tai nuorena lapsena hyväksikäytettyjä ihmisiä, niin ne kokee koko tunnekirjon siitä hyväksikäyttänyttä ihmistä kohtaan. Esimerkiksi myös lämpimiä ja positiivisia tunteita. Ja tämähän on niin kuin seksuaalisen hyväksikäytössä muutenkin niin kuin yleistä, että ihminen saattaa kokea esimerkiksi kauhua ja mielihyvää ja epäoikeudenmukaisuutta ja kaikkea sekaisin sen saman asian aikana, joka sitten taas niin kuin hämärtää sitä, että kuinka vahingollista se on. Ja se nimenomaan tekee siitä mahdollista ja vahingollista helposti, helpommin. Ja tuossa lesterisuudessa mä koen samalla tavalla, että ne kokemukset oikeesti, ei sun tarvii luopua niistä ihanista kokemuksista, kun me laulettiin yhdessä suviseuroissa kaikkien nuorten kanssa ja siinä oli semmoinen ihana yhteisöllisyyden tunne, niin ei sun tarvii luopua niistä hyvistä muistoista myöntäessä, että tää juttu oli kusetusta. Mä oon fiilistellyt niitä samoja tunnemuistoja edelleen, vaikka mä ajattelen, että se oli kusetusta. Toi entä jos ajatus, niin mä rupesin miettimään sitä niin kuin silleen, että mä tavallaan niin kuin vuosia kävin läpi sellaista, että jos tää uskonto on totta, niin sitten näin erilaisista ilmiöistä, mutta jos on kusetusta, niin sitten tämä polkee ihmisarvoa, siis jotain ihan järkyttävää, nämä samat asiat. Ja me samaan aikaan mun kaverin kanssa tehtiin sitä prosessia ja aina käytiin niinku molemmista näkökulmista, että okei, jos tämä usko on totta, niin okei, sitten sit sille ei voi mitään ja Jumala on säätänyt ja näin ja näin ja näin. Mutta sitten jos se ei ole totta, niin tässä rikotaan sitä ja sitä, melkein jopa lakia, ihmisoikeuksien julistus ja kaikkea niin kuin ihan järkyttävää. Sellaista niin kuin vastuuta, koska toki oman elämän takia mä haluan saavuttaa mun elämässä sellaisia asioita, mihin tämä usko niin kuin ei saa olla niin kuin oikeasti esteenä, mikäli se ei oikeasti ole niin kuin riittävän suuri argumentti niin kuin pelätä joutua sinne helvettiin. Ja samalla, koska on muitakin ihmisiä, johon oma toiminta vaikuttaa, niin koki sellaista niin kuin ihan järkyttävää vastuuta siitä, että mä en ainakaan halua niille tätä myllytystä enää läpikäytäväksi. Esimerkiksi jos on vaikka useampi lapsi, tai yksikään, mutta mä ajattelin sille, että on useampi lapsi, niin mä en halua, että tämä kolminkertaistuu tämä tuska, minkä mä voin käydä kerralla, ennen kuin mä aivopesen ne siihen juttuun yhden kerran. Nämä huonot puolet ja siitä lähteminen on niin kuin oikeastaan niin kuin tosi hirveetä. Mutta mä sanon silti kaikille, jotka on silleen, että apua, mä oon jo 52, voiks mä enää lähteä tästä pois? Mä oon jo synnyttänyt 15 lasta tai elättänyt 15 lasta, että mitä jos mä nyt lähden tästä? Ja mä oon jo aivopessyt kaikki mun lapsetkin siihen, ja niilläkin jo on syntymässä niinku 4, 5, 6 lasta niillekin. Niin kuinka suuren syyllisyyden mä joutuisin niinku sit kantaa loppuelämäni siitä, että mä tein näin? Niin. Mä ajattelen silleen, että ihminen ei oikeasti voi sille mitään, mihin se on aivopesty niin kuin lähtökohtaisesti. Mutta ihmisen oma henkilökohtainen niin kuin vastuu liittyy siihen, että tekee aina niitä valintoja niistä olemassa olevista lähtökohdista, mitä niin kuin sillä hetkellä on. Ja sitten mä ajattelen myös silleen, että kaikki eroprosessit, ne sisältää tietyt niin kuin vaiheet. Ja mä oon nähnyt tästä niinku lestadiolaisuudesta lähtemisessä samanlaisia vaiheita, mitä liittyy traumaprosessiin tai läheisen niinku menettämiseen, niinku kuolemaan ja sit avioeroon. Niinku samat, mä oon nähnyt samanlaisia vaiheita, mitä tässä niinku joutuu käymään läpi. Ja <tos->
siihen liittyy myös se, että joutuu tavallaan ajattelemaan, että apua, menikö mun elämää hukkaan? Mä oon miettinyt, että apua mun elämästä meni, niin kuin, menikö mun elämästä 29 vuotta hukkaan? Mä joutun ajattelemaan tolleen. Ja ajatukset on vaan ajatuksia. Se, että mitä on tapahtunut jo aikaisemmin sun elämässä, niin se on tapahtunut joka tapauksessa. Riippumatta siitä, että niin kuin joudutko sä sit jälkikäteen ajattelemaan, että se oli hyvä juttu, vai että harmi, että mä uskoin tai olin tollasessa jutussa mukana. Niin kuin, ei sen takia kannata niin kuin, tavallaan jäädä, että joutuisi ajattelemaan, että miksi mä en ole aikaisemmin tajunnut lähteä. Mutta on toi niin kuin, tosi raskas ajatus. Mä ajattelen, että mä jouduin niin kuin, ehkä käymään tota ajatusta niin kuin, jo etukäteen paljon enemmän ja kipeämmin tuntemaan sen, kuin sit enää sen jälkeen, kun mä olin jo lähtenyt. Sitten se oli vähän niin kuin jo tuttu ajatus. Mä tavallaan nyt tiesin, että hei, tää on se juttu, mitä mä niin kuin joutuisin sit kelaa, jos mä lähtisin. Niin mä olin ikään kuin jo kelannut sitä siinä vaiheessa aika paljon. Mä lopuksi niin kuin, mä päätin silleen, että okei, mä, niin kuin, mä rukoilen, että mä pääsen siitä uskosta pois, jos ei ole totta. Ja miksi mä päädyin tuohon rukoiluun? Yksi toinen ex-lesterinen sanoi mulle, että mä olisin, että joo, mä yrittänyt päästä rukoilemaan tästä uskosta irti, niin se oli silleen, että ei, toi on ihan väärä tapa. Koska se mielsi sen Jumalan, jota mä rukoilin, jotenkin linkittyväksi siihen lestadilaisuuteen. Mutta mä en ajatellut niin. Mä ajattelin silleen, että jos Jumalan olemassa, niin mä rukoilen sitä universaalia Jumalaa, jolta voi kyllä pyytää, että mä pääsen tästä pois, jos tämä ei ole totta. Ja se vapauttaa mut siitä, jos se ei ole totta. Koska se on universaali kaikkien Jumala. Tai jos se Jumala on nimenomaan se lestadilaisten mieltämä ainoa oikea Jumala, joka on se lestadilaisten niin kuin, määrittelemä Jumala, niin sitten se ei missään nimessä niin kuin, vie multa sitä uskoa lestadilaisuutta, koska mä rukoilen silloin niin kuin sitä. Ja sitten taas, jos niin kuin, sitä Jumalaa ei ole olemassa, niin sitten se rukous toimii tavallaan niin kuin meditatiivisena mun oman ajatusten niin kuin, työstämisenä, semmoisena prosessina eteenpäin, että mä pääsen siitä uskosta siitä irti joka tapauksessa. Niin mä koin, että toi juttu ei voi olla mitenkään ristiriidassa minkään niin kuin, tavan kanssa ajatella. Toi ei voi olla niin kuin, ristiriidassa, oli se lestarisuus totta tai ei, oli se Jumala olemassa tai ei, niin toi ei voi, olla, toi ei voi rikkoa niin kuin, mitään. Ja sen takia mä ajattelin, että toi on semmoinen turvallinen tapa työstää tuota asiaa. Koska lestarisuudessa on niin paljon sellaisia asioita, mitkä estää sua ajattelemasta ja estää sua työstämästä. Ja se pelko tehdään sieltä yhteisön niin kuin sisältä. Se tehdään silleen, että sulle tavallaan sanotaan, että just kun sä oot tavallaan niin kuin miettimässä ja sä oot sun loogisessa päättelyssä tavallaan etenemässä siihen pisteeseen, että sä oot just niin kuin tajuamassa, että tää juttu oli kusetusta, niin just silloin sulle sanotaan, että älä mieti liikaa. Älä, niin kuin, sieluvieluinen antaa sulle niitä, niin kuin, sen järjen äänen ja järki vie uskon. Toihan on tavallaan argumentti siihen, että sut saadaan koko ajan pidettyä siellä mahdollisimman vähän niin kuin itsenäisenä ajattelijana siinä niin kuin lähellä sitä tajuamispistettä, että sä olisit niin kuin lähössä. Siinä uskonnossa on noita oppeja, mitkä estää sua ajattelemasta ja etenemässä siinä prosessissa. Esimerkiksi toi, että järkeily on niinku, ihmisen oma järkeily on niinku sieluvihollisen työtä. Eli just kun sä oot keksimässä sitä ratkaisua ja tajumassa sen niinku lopullisesti, että oli kusetusta, niin sit sulle saadaan se niinku syntinä anteeksi, jonka jälkeen sulle, sä taas heittäydyt siihen tunteeseen, että ai niin, tää oli tää juttu, missä mä oon jo lapsena kokenut niinku turvallisuuden tunnetta turvattomuudesta. Toi on niin silleen, toi kuvio sellainen, että siitä voi olla niinku ihan sika vaikea päästä irti. Ja mulle itselle noi opilliset asiat on ollut aina se juttu, mikä niinku estää ja mitä pohtii. Ja se on ollut jo niinku silloin ala-asteella se, mikä mulla on tullut niinku vastaan siinä, että mä en ole pystynyt esimerkiksi nauttimaan siitä uskosta edes. Koska mulla on tullut se, että tää on niin ristiriitaista, että mä yritän vaan niinku ratkaista sitä ristiriitaa. Ja mä oon keksinyt niin miljoonia sellaisia niinku oikeesti voisi kirjoittaa varmaan niin kirjan niistä kaikista niin kuin, teologisista niin kuin, johdana niin kuin, sen teorian ristiriitaisuuksien korjausyrityksistä. Et, niin kuin, mä luin filosofiaa sivuaineena joskus muutama vuotta sitten ja mä huomasin, että niin sellaiset niin kuin, teologit oli keksinyt just esimerkiksi niin kuin, kristinuskon tällaisia niin kuin,
yleisiin kysymyksiin, miten pahuutta, miten niin kuin Jumala voi olla hyvä, jos se sallii pahuutta ja kaikkea tälleen, niin hirveän samankaltaisia selityksiä, mitä mä olin sit niin kuin keksinyt siinä niin kuin mun omassa uskon ristiriidassani. Et niin kuin, se tuo vaan lisää kysymyksiä, kun yritetään ratkaista niin kuin liian yksinkertaisella mallilla jotain niin kuin paljon isompia kysymyksiä, mihin ihmisellä oikeasti millään tasolla voi edes olla niin kuin kykyjä vastata. Mun mielestä ihmisellä on kyky kysyä, mutta ei vastata. Se, mitä mä sit myöhemmin kans niin kuin siinä, kun mä olin pääsemässä irti siitä uskosta, niin ajattelin, oli sellainen, että sä et voi loppujen lopuksi tietää, onko täällä maailmassa olemassa ylipäätään mitään muuta kuin sun tai mun oma tietoisuus. Et mistä voi tietää mistään muusta täällä, et onko sitä. Ja toi auttoi mua niinku siinä, että ei, et sä voi niinku ajatella, että on olemassa joku susta irrallinen joku suurempi asia tai ihmisiä tai yhteisö tai joku puhuja tai ihan sama mikä, perhekulttuuri tai joku, joka tietää sua paremmin jonkun asian, mihin ihmisellä ei ole pääsyä. Ja se, että ihmisellä ei ole pääsyä, niin mä en tarkoita sillä sitä, että sit on joku Jumala, jolla yhtäkkiä on pääsy siihen asiaan. Niin kuin mun mielestä Jumala on vaan niin kuin keksintö siihen niin kuin ratkaisemattomaan kiistaan, mikä ihmisillä on, ja sen keksinnön myötä tullaan vielä suurempaan niin kuin ristiriitaan. Että mitä se Jumala nyt sit yhtäkkiä niin kuin on. Et yritän korjata niin kuin jollain selityksellä, joka on sit vaikeampi vielä niin kuin selittää itsessään. Kaikilla ei niin kuin tollaset opilliset kysymykset ole silleen kovin kiinnostavia, eikä myöskään este tai mikään niin kuin juttu siinä niin kuin myöskään siinä lähtemisprosessissa. Mun mielestä silloin, kun mä kuuluin siihen uskoon, niin suurin osa ei edes miettinyt, mihin on uskoo, vaan suurin osa tuntui, että ne vaan niin kuin uskoo siihen kulttuuriin tai elät kulttuuria. Että mä vaikka joskus kyselin ihmisiltä, että mihin me uskotaan, mihin te uskotte, niin kukaan ei edes tiennyt. Ja mulla aina kiinnosti niin kuin se, että mihin me niin kuin uskotaan. Ja musta oli hirveän ristiriitaista, kun siinä ei niin kuin yhtäkkiä vähän niin kuin uskottukaan vähän niin kuin mihinkään. Mutta sitten niinku, mä oon huomannut, että suurimmalla osalla tuntuu kiinnostavan paljon enemmän, että miten se kulttuurisesti ilmenee. Ja sit kun kyselin siinä uskossa niinku ihmisiltä, että mihin te uskotte ja mikä tää juttu on, niin mä sain vaan vastaukseksi sellaisia niinku, kulttuurisia asioita, että no käydään seuroissa ja ei tehdä niinku, syntiä tai jotain olleen. Ja sen takia ehkä, tai minkä ikinä takia, niin myös se työstämisprosessi ja irtautumisprosessi on kaikilla erilainen. Ja tosi monet on sanonut vaikka tällaista, että olisi voinut lähteä siitä jo aikaisemmin, mutta pelkäs kertoo vaikka omille vanhemmille ja tuottaa sen surun ja kaiken. Tohon mulla on sellainen näkökulma, että teki ihminen sen surun ja sen niin kuin, tunnereaktionsa niin kuin, tietoisesti tai tiedostamattaan automaattisesti tai niin kuin, vaikutusyrityksenä, niin joka tapauksessa se niin kuin, mitä enemmän tiedostamatta ja mitä niin kuin, vahvemmin ei tietoisena yrityksenä vaikuttaa tai manipuloida, niin sitä tuhoisammin se vaikuttaa siihen ihmiseen, jota kohtaan se reaktio niin kuin tehdään ja tuotetaan. Koska niin kuin, se on ihan hirveetä, että sä joudut ottamaan vastaan sellaisen, että okei, mä tuotan tuskaa tolle ihmiselle. Mutta tossa toi on mun mielestä niin kuin joka tapauksessa sen kokijan, sen uhrin kannalta yhtä paha juttu kuin hengellinen väkivalta. Toi toimii joka tapauksessa siihen, niin kuin, ketä vastaan toi reaktio tehdään, niin hengellisenä väkivaltana. Se toimii hengellisen väkivallan niin kuin, tavoin. Älä anna kenenkään tehdä sulle väkivaltaa oikeesti. Se tehoaa, mitä niin kuin, enemmän tiedostamatta, mitä aidommin, mitä vähemmän sä koet, että siinä on mitään tietoista tarkoitusta manipuloida tai vaikuttaa, niin sen vahvemmin se suhun vaikuttaa.
Koska jos ajattelisit, että toi vaan yrittää manipuloida, toi vaan yrittää aiheuttaa mulle tämmöisen reaktion, että mä en pystyiskään lähtemään tai tulisin takaisin tai jotain tälleen, niin sen enemmän sulla on niinku argumentteja vastustaa niitä sen niinku reagoinnin seurauksia. Mutta mitä aidommin sä niinku ajattelet sen olevan niinku vilpitöntä ja tosissaan, niin sen enemmän se suhun vaikuttaa. Eli se menee tavallaan tolleen niin sanotusti väärinpäin. Eli mun mielestä siinä niinku nimenomaan joka tapauksessa tarvii kuunnella vaan niinku itseä. Ja sitten se, että me eletään täällä vaan yksi elämä, niin mä uskon, niin antaako jonkun muun ihmisen maailmankatsomuksen ja sen toisen maailmankatsomuksessa tapahtuvan surutyön takia niin kuin oman elämän jäädä jotenkin niin kuin sivuun? Koska se on oikeasti aikuisen ihmisen vastuulla, että mikä sen maailmankuva on ja tapahtuuko sen maailmankuvassa joku ihan tosi tosi järkyttävä niin kuin mullistus sen takia, että sä päätät itse sun oman elämän. Niin se on sen ihmisen maailmankuva niin kuin mukainen ja sen ihmisen niin kuin päätösten ja niin kuin semmoisen itsensä niin kuin työstämisprosessin niin kuin vastuulla, eikä sun. Ja sit sellainen kans, että mitä toivois omien lasten niin kuin tekevän, minkälaisia valintoja niin kuin elämässä, niin mä ainakin toivoisin, että vaikka joku asia tuottaisi mulle kipua, niin jos se lapsi oikeesti, jos on oikeassa ja se tietää, että äiti on väärässä, niin kyllä mä haluan, että se tekee silleen, miten se itse niin kuin kokee ja tietää, että on oikein. Koska se on tietämistä silloin se lapsen kokemuksen näkökulmasta. Okei, tää on oikeasti tosi tosi rankka aihe. Tämä on tosi kipeä niille kaikille, jotka tekee tätä prosessia parhaillaan. Mä meinasin alkaa tubettaan tästä aiheesta silloin, kun mä tein sitä prosessia. Siinä on niin sellainen monivaiheita, mitä käy läpi. Ja sen jälkeen, kun siitä eroo, niin ehkä joutuu käymään sellaisen jonkun asteisen traumaprosessin niin kuin vaiheet läpi. Mutta mä sanon, että ne vaiheet ei ole sattunut läheskään niin paljon kuin siinä uskossa valvotut yöt ja se ahdistus siellä uskossa. Tsemppiä kaikille, jotka kipuilee tämän asian kanssa. Te pääsette ihan varmasti tässä eteenpäin. Ja mun mielestä tämä on ollut itsessään sellainen niinku psyykkisen kehittymisen paikka, missä on saanut niinku kehittyä muillakin osa-alueilla, mitkä ei liity edes millään tavalla niinku hengellisyyteen tai uskoon. Et itsestä on oivaltanut ja omassa maailmankatsomuksessa niinku paljon vielä laajemmin asioita. Ja omaa niinku sellaista tapaa ajatella on ehkä vienyt niinku silleen higher levelille silleen muiltakin osa-alueilta. Tsemppiä meille kaikille. Paina tykkää, kommentoi ja seuraa. Moikka!